Moi kaikille, ja tässä nyt on melkoisia muutoksia tähän. Melkoisia muutoksia näihin tässä nyt tehty, ja tänne ei sekä nyt nettisivuja tässä nyt esitellä taas, niin täällä nyt se live-sivu, se on poistettu nyt kokonaan, ja täällä nyt sitten on esimerkiksi tässä on nyt täällä on nyt sitten tämä kohta. Eli tässä on alla suora painike D-Live-kanavalla, josta löytyy mun muut live-kanavat kohdasta About, mutta jos sinulla ei ole mitään, teet tilin suoraan sähköpostilla D-Liveen. Eli tässä on suora painike tuonne D-Live-kanavalle. Tai kun painaa, niin se menee suoraan ja sitten tänne on D-Live, nyt tehtiin semmonen ihan lanseeraus tehtiin, että täältä löytyy sitten kaikki ne kanavat mitä esimerkiksi oli tuolla nettisivuilla ja nämä muut live-kanavat. Täällä on tuo VK, sitten Periskope, Vitsi, Mixer, OK.ru ja YouTube. Jotta Twitterin erikseen laitettu, se nyt laitettiin erikseen tälle puolelle sitten omanaan. Sitten on toi kappi, mikä vastaa sitten Twitterin vastine ja sitten Instagram ja tää on mun omat sivut ja Facebook on siellä mun oma tää niinku valmentajasivu. Kun näitä semmoisesti ihmiset seuraa eniten, niin mä sitten varmaan pitää tullaan kovasti poistamaan toi Sports Nyssin oma kokonaan, että se ei niin hirveästi kannata, niin näihin ja täältä löytyy sitten tässä ne live-tallenteet. Tämähän menee sitten Pitsuute-kanavalle, kun tosta painaa. Täältä löytyy sitten, siellä on sitten näitä kisoistakin, niin ja nettisivuille pääsee tämän kautta. Sähköpostikin löytyy meidän posti täältä ja että näihin me nyt keskitetään, että se on sitten tulee kilpailukalenteri, niin se on tämä D-Live-linkki sitten jatkossa. Ja tässä pyörii striimi myös. Tämä on musta helppo ja yksinkertainen ja kaikki nuo linkit yhdessä paikassa, niin se on selkeä. Sitten striimi on myös samassa paikassa, niin se on helppo. Ja tämähän on suora painike. Ja tämä nyt ei ole mitään muuta tehtykään sitten, että joo. Kiitos kaikille ja kanavia tilaukseen ja tuonne D-Liveen kannattaa tili tehdä ja sitten näitä ja sitten näitä muitakin. Mutta jos sulle tosiaan ole tiliä missään ylipäätään, niin tuonne D-Liveen sähköpostilla teet, niin se täytyy käydä vahvistaa sitten sähköpostissa, että sinne punainen, joku sellainen keltainen painike, mikä pitää painaa sieltä, niin vahvistaa sieltä, niin helppoja, vaikka sitten vaan seuraat live-lähetyksiä, vaikka itse tee mitään, mutta siinä niin. Näin, ja sitten siellä löytyy, Androidille löytyy se sovellus, niin se kyllä ilmoittaa kyllä ihan varmasti noista live-lähetyksistä.